Eli kerran viikossa 15 minuuttia joku uusi juttu, tai toivottavasti joku uusi juttu aina jäisi mieleen Microsoftin dataplatform-aiheesta, ja nyt otsikossa luki Power Query, ja mitä se tarkoittaa. Niin se on siis, jos ihan yleisesti sanoo, niin ominaisuus, millä me haetaan dataa joko Exceliin tai Power BI Desktopiin, tai analyysiserviseen, eli analyysiserviseen SQL Server 2017 ja uudemmat, niin se on Power Query, joka sinne vie sisään, tai niin ne mahdollisesti Power Apps Flow-työkaluihin pilvessä, ja todennäköisesti Power Queryn käyttökohteet vaan laajenee, kun ne Microsoft saa päivitettyä tuotteitansa, että vaikkapa SSIS ja Power Query, niin aika paljon löytyy arvailuja netistä. Itse ainakin toivoisin, että voisi löytyä integroitua esimerkiksi sinne seuraavaksi. Mutta Power Query on siis se tekniikka, millä me noudetaan dataa ulkoisista lähteistä. Ja jos me otetaan yhteys tietokantaan, taas täältä SQL Server tuolta, ja otetaan sinne SQL 19 ja AdventWorks DB 2014 ja yhdistetään, niin kun me täältä haetaan joku DIM reseller ja ladataan, niin taustalla, mitä tämä Vekotin teki, niin se rakensi kyselyn. Me päästään tuolta sinne kyselytä muokkaamaan, niin se teki tämmöisen DIM reseller kyselyn. Ja jos me tätä halutaan muokata esimerkiksi sille, että me täällä otetaan mukaan vaan vaikka nämä kaksi valintaa tuosta noin, niin tänne oikealle syntyy lisää steppejä, jolla tavallaan tätä dataa muokataan kohti sitä lopullista tarkoitusta. Me voidaan vaikka poistaa jotain kolumneja, jota me ei tarvita, ja siitä syntyy taas uusi steppi. Ja taustalla se rakentaa tämmöisen M-kielellä tehtävän kyselyn, jossa logiikka on se, että ne evaluoidaan järjestyksessä, jokainen steppi omana rivinään, ja aina seuraava steppi voi viitata edelliseen käyttäen sitä nimeä, joka tuolla on sanottu. Eli kun tässä esitellään tämä steppi tuon nimisenä, niin täällä tuon niminen, tuolla voidaan viitata siihen. Sen ei ole pakko olla seuraavalla rivillä, vaan ne on käytettävissä aina tästä eteenpäin, niin kunhan se vaan on esitelty aikaisemmin. Ja näinhän näitä niin kuin perinteisesti tehdään. Nyt kun painan Close and Apply, niin se lataantuu tänne Power BI Desktopiin, ja tavallaan se lopputulos on sit käytettävissä. Se, mikä on ehkä niin kuin uutta, on se, että, tai harvemmin käytettyä, on se, että meillä on täällä mahdollisuus käyttää parametreja. Eli mulla on nyt tässä tämä DIM Resellers-näyttö, niin mä voisin tehdä tänne parametrin, joka olisi esimerkiksi niin server name, typitetään se tekstiksi ja annetaan sinne se SQL 19 ja OK, ja niin tehdään uusi, joka annetaan Adventure Works DV 2014, kun annetaan tähän tietokannan nimi ja sitten tekstiä ja oletusarvoksi tuo. Nyt meillä on kaksi parametria, niin me voidaan ottaa täältä ota lähteestä SQL Server, ja sen sijaan, että me kirjoitetaan tähän, niin me voidaan käyttää näitä parametreja, jolloin esimerkiksi tuotantoon vienti, me tehdään raporttia testipalvelinta vasten, niin
tuotantovienti on kovin helppoa, kun käydään vaan vaihtamassa tuolta tuo arvo, niin me saadaan se julkaistua tuotantoa tai testattua samaa raporttia eri palvelimia vasten. Ja otetaan täältä nyt niin Dim Currency ja ladataan se. Niin nyt meillä on no sieltä tuli näköjään nuo muutkin taulut ja otetaan ne. Itse asiassa nyt meni kuule. Mä taas tähän väärin. Tämä meni kuule nyt vielä. Otetaan New Source, SQL Server. Otetaan sieltä server nameistä. Ja tuolta otetaan tietokannan nimestä. Ja kirjoitetaan tänne kysely. Eli otetaan tallessa oleva kysely. Ja ajetaan. Joo. Se kysyy, kun se oli dynaamista SQL, niin se kysyy, että ootko ok, että tämän saa ajaa, niin mun piti antaa sille lupa, että niin se saa sen palvelinta vasten ajaa. Olin varmaan käyttänyt sitä pitkään nimeä aamulla harjoitellessa. Ja nyt se kysely ajoi sen. Jos tätä kyselyä katsotaan tässä Advanced Editorissa, niin parametrit saadaan käyttöön tällä, että niihin voidaan viitata ihan suoraan sillä nimellä. Niin nyt meillä on helposti tavallaan siirrettävissä tämä data testistä tuotantoon, mutta tästä voitaisiin tehdä vieläkin hienompia. Se on, mitä kutsutaan funktioiksi. Eli nyt mulla on, jos mä otan täältä toisesta datalähteestä, eli Excel-dokumentista. Mulla on täällä tämmöinen Currencies Excel, niin, ja siellä on joukko valuuttakurssien nimiä, ja otetaan se, ladataan se tähän niin kyselyikkunaan, ja sitten tuohon vaikuttaa headeriltä, niin otetaan tuolta Use First Rows as Header, niin noin, nyt alkaa näyttää aika hyvältä. Eli mulla on täällä erilaisia valuuttaja, joille mä haluaisin käydä hakemassa tästä kyselystä nämä muut arvot. Eli jostain syystä mua kiinnostaa currency key ja tuo currency alternate key, jotka pitäisi saada liitettyä tähän. Niin jos tuo tietokanta on iso, eikä me haluta ladata tavallaan sitä koko datasettia, vaan me halutaan esimerkiksi lähettää sinne parametreja sisään, niin me voidaan täällä muuttaa tämä kysely funktioksi niin, että me lisätään tänne currency name, ottaa tämmöisen parametrin ja sitten tuommoinen nuoli. Niin silloin tästä syntyy funktio, joka ottaa yhden parametrin sisäänsä. Sitten meidän on tätä SQL-kyselyä saatava muokattua pikkusen dynaamisemmaksi, ja siihen olen täältä lainannut pätkän. Taas tosta menee aaltosulut oikeassa järjestyksessä. Eli käytän tuota text.combine-metodia siihen, että tuolla noin ne niin name oli se parametri, ja sitten noin ja noin ja noin ja noin. Eli kutsun, mistä pieni tarkastus, menikö oikein, lainausmerkki sulku kiinni, yes. Niin. Eli mitä tapahtuu, niin mä liitän sisään tulevan funktion parametrin tuonne keskelle, ja teen tavallaan tästä uuden SQL-osan. Nyt voi moni sanoa, että on dynaamista SQL ja voisi tulla jotain inputtia, niin unohdetaan tavallaan se vaikeus kerroin tästä esimerkistä. Mutta lähinnä mulla on nyt kaksi tietolähdettä, joista toinen ohjaa selkeästi sitä
toista. Ja mitä sitten? Miksi se sanoo, että mulla on tuolla virhe. En ymmärrä. Kyllä pitäisi mennä. Menikö? Laina taas. Koko rivi. Siinä on nyt meillä joku Kuuraisi Paramon tuo nimi. Näin. Ja otetaan tuo. Näin. Siinä on joku piste nyt pielessä. Noin. Niin ne. Niin, ja sitten se kysyy server nameä. Otettiin parametrit eri lailla. Otetaan tuolta server name pienellä. Ja tuosta löytyy vielä tietokannan nimi. Tietokannan nimi. No niin. Josko alkaisi pelittää. Yes. Eli nyt meillä on, niin jos me tänne annetaan US dollar ja invokataan tämä. Ja sitten se kysyy, että saako tämän kysely ajaa, saa ajaa. Niin me ollaan tehty funktio, joka osaa käydä tietokannassa ja laskea ton tavallaan evaluoida sen kyselyn läpi. Niin nyt sitten, kun mulla oli täällä jossain se Excel, niin me voidaan toiseen tietolähteeseen lisätä uusi kolumni, joka oikeasti on funktiokutsu, jolloin niin ne voi olla custom, ja mitä se palauttaa, niin se palauttaa tuommoisen tuon query1-funktion, tai kysyy sitä, ja se ottaa sisäänsä yhden parametrin, joka on meillä tuo kolumni, ja sitten painetaan OK. Sitten se sanoo, että niin ne ei saa kysellä korkeamman tietoturvan lähteestä käyttäen matalamman tietoturvan lähteen dataa. Hyväksytään tämä poikkeus tällä kertaa ja sitten hyväksytään nuo kippaskappas, niin ne vielä joutuu kerran laittaa. No niin ne nuo parametrit, ja nyt kun me laajennetaan tämä, niin meillä on Excelistä tullut datalähde ja ne tietokannasta haetut, niin kuin funktiokutsuna haetut lisäkolumnit siihen. Ja me ollaan yhdistetty ne tavallaan yhteen kyselyyn. Ja sitten jos tätä katsoo Advanced Editorilla, niin se tosiaan tuolla noin niin kutsuu sitä, niin ne tuolla noin, niin kutsuu sitä toista funktiota, jonka avulla se pääsee tavallaan iteroimaan ton ensimmäisen yli, eli joka rivillä palauttaa, kutsuu kyseistä funktiota käyttäen tuon kolumnin arvoa, jolloin niin kuin M-kieli tavallaan ilmaisuvoimaltaan on itse asiassa aika monipuolinen, koska silloin kun meillä on parametrit ja funktiot käytössä, niin me pystytään tekemään niin kuin hyvinkin monimutkaisia juttuja. Esimerkiksi nyt sitten Tech Days on ylihuomenna, niin samalla tekniikalla niin ne tein tämmöisen aikatauluraportin, jossa voi katsoa, että mitä, jos haluaa katsoa jossain tietyssä salissa olevia tapahtumia ja jotain tiettyä esittäjää, niin se osaa käydä hakemassa sen tiedot. Ja tämän toteutus niin oli juurikin tuommoinen. Meillä on funktio, joka käy hakemassa esiintyjän omalta sivulta sen, mennään tekteis.com, niin
esiintyjän omalta sivulta sen tiedot ja ensiksi se listaa parsii tältä sivulta kaikki esiintyjät koska auki. Eli jos Tech Days lisää uuden esiintyjän, ilmenee tänne, raportti päivittyy ja se osaa parsia täältä sen osoitteen, mistä löytyy puhujan oma sivu. Ja sitä kautta löytää tavallaan tämän speakerin oman session. Niin funktiot ja parametrit oli siis mieleenpainettavat jutut. Hyvä.